Nyt on kuule uutisia teille kaikille. Täältä näytetään mun Google-kalenterin puhelinversion. Ei varmaan sano teille mitään, mutta neljästä kuuteen suoritin matikkaa ja fysiikkaa. Suoritin yhden uskomattoman hauskan matematiikan laskun. Ja siitä on nyt tulossa opetusvideo YouTubeen ihan suomeksi, eli se on nopea ja kiva. Voitte käydä tsekkaamassa. Mä pidin tunnin taukoa, mä nukuin oikeastaan sen tunnin. Kuten näkyy, mulla ei ole enää niin pahat unikuopat. 7-9 mä opiskelin maantietoa ja psykologiaa. Eli mä opiskelin siis maantiedon ykköskurssia ja psykologian ykköskurssia. Ja nyt on itse asiassa käynyt semmonen aivan mahtava tsägä, että mä oon aikaisemmin palauttanut yhden tämmöisen maantiedon esseen, ja mä oon saanut siitä ysin. Eli se on aika hyvä tilanne, se on niinku kiitettävä. Ja tämän lisäksi psykologia ykkösestä mä tein ja sanotaanko, että 200-sivuinen kirja on jaettu 4 semmoiseen päälohkoon. Ja mä sain ensimmäisestä lohkosta täydet pisteet. Eli periaatteessa mä oon nyt jollain sivulla 110 ja mä oon kirjaimellisesti saanut niin kuin täydet pisteet kaikista aikaisemmista tehtävistä, mitä mä oon tehnyt tuolla studion puolella. En voi tietenkään paljastaa oikeita ratkaisuja, koska en halua rikkoa mitään lakeja. Kaikkien pitää itse opiskella, mutta voin totta kai neuvoa antaa. Joka tapauksessa tällä hetkellä vuodossa on biologia 1 ja biologia 6. Mutta tulin tänne olohuoneen sohvalle hetkeksi sen takia, koska aivan käsittämätön nälkä, ja päätin ton kaiken onnistumisen seurauksena tilata Voltista hieman intialaista ruokaa. Kyllä, ihan vaan sen takia, koska ei tehnyt mieli mitään burgereita tai pizzaa tai tiedättekö semmosia perus länsimaisia ruokia. Ja taisin just eilen tilata kiinalaista. Siitä tilauskulttuuristakin pitäisi päästä vähän mun eroon. Ei tee hyvää mun terveydelle, mutta olkoon se sitten viimeinen kerta. Tältä se näyttää, eli 10-12 pitäisi nytten opiskella biologiaa, ja kun mä tämän videoklipin saan teille kuvattua, niin mun suunnitelmahan on mennä takaisin yläkertaan opiskella biologiaa, ruoka tulee ehkä siinä välissä, ja ruoan jälkeen jos jää aikaa opiskella vielä biologiaa. Mua ei haittaa, että mä opiskelen vähän vähemmän biologiaa kuin mitä tää 2 tuntia mut pakottaa, johtuen siitä, että mun yö on ollut tosi rankka. Te tiedätte katsojat, että mä en nukkunut ollenkaan. Mä en saanut kahvia. Eli tää on mulle tosi paha tilanne ja mä hyväksyn tän. Onneksi tämän biologiaosuuden jälkeen ei ole enää opiskelua. Kaikki muu tämän biologiaosuuden jälkeen on vaan kertausta, eli active recall. Eli periaatteessa mä vaan kertaan vanhoin niin kuin opittuja asioita, joka on tosi tärkeää oppimisen kannalta. Mutta periaatteessa loppupäivä on pelkkää kertailua, niin toivottavasti tää nyt vähän hellittää, mutta huomenna lähdetään täysillä ilman mitään feikkejä, semmosia niin kuin helpotuksia, tiedättekö. Mutta ruokaa odotellessa se on sitten morjes, ja melkein 4,5 minuutin video tuli kuvattua. Koitan vaan tässä vähän pelata. Nähdään ensi videossa.